Hei, tervetuloa uudemman videon pariin. Joo, tätä videoiden teko on taat. En tiedä kuinka kauan tuun tekemään näitä videoita, mutta tuun joka tapauksessa tekemään huomenna. Kun on valotampaa, niin tätä samalla paikalla yhden videon, jotta vaan kerkeen huomenna tai ylihuomenna, niin tulee olemaan niin, että mä tuun kertoon oikeesti, että enemmän, totta kai huomenna siinä aamulla, siinä jotain vaiheetta, jotta on vähän hiljaisempaa ja näin, niin meikäläinen tulee sanomaan teille oikeesti, että mä aion vähän vaihtaa tätä tyyliä, tehdä vanhempia videoita ja vaan elää sitä omaa elämääni, mitä mä sitten haluan elää vielä monta vuotta. Enkä niin, että mä vaan teen videoita ja se vaan uppaa ja pukkaa ja tyssää siihen seinään kuin voi olla, joten sitä sitten huomenna. Joten jos haluatte enemmän temmotta, niin tykätkää ihmet videotta ja tiakkaa tää kanava, koska tää tulee olemaan vaimaa pitempää tai sitten lyhyempää, saa nähdä. Mutta huomenna tulee video ja tää video tulee vasta huomiten videon jälkeen. Mä oon ihan varma siitä, että huomenna tulee video, mutta tää video tulee heti sen jälkeen. Ja tuo lamppu, niin ehkä mä taan paremman varoituksen näihin videoihin sitten jälkeenpäin. Tää läppäri menee tonne pöydälle. Me taan tehty video niin tiellä. Ja tuolla pöydälle tulee jouluna tämmönen kivempi, aivan jokinlainen juttu. Saatte nähdä sen sitten, niin sitäkin sitä videoa. Ja myös tänne on kyllä joulukuuti varmaan huomenna tai ensi viikolla. Joo. Tää huone täällä takana tulee muuttumaan vähän joulutemmat. Saatte nähdä sen sitten huomenna. Huomita tulevat videota siitä, mutta me nähdään täällä video merkittä huomenna teet ja tykät vielä teaimet kanavaa ja se on öit vaan kaikille ja tykkää videota. Seuraavan kertaan heipä hei.